Nyt kuvataan, meillä on tänään upperi tähän selkärinta, hauis ja takaolkapää. Mutta tähän videoon tulee luultavasti sitten huomisenkin reeni, olkapääojentaja. Eli tähän tulee nyt niinku koko upperireeni tähän videoon, niin tässä on sitten pätkitty parilta päivältä näitä videoita, mutta joo, ollaan tässä just kiskasin kahvin, niin lähdetään reenaille. Aloitetaan reenaaminen tästä mikähän tää on, Vinopenkki-laite, tämmönen plate loaderi. Vedetään 3 raskasta settiä, me vedettiin jo yhden, niin tässä vielä pari vetää, mutta joo. Liika hapeella peleissä tätä reeniä. Vähän puskuttaa, mutta joo. Onkohan tuupakki pahasti copyrightattu? Lähtekö claimit heti? On kyllä niinku ihan voimat loppu. Joo, nyt vedetään ylätalia, ollaan tehty rinnalla ja rinnan liikkeet jo ja nyt on vielä ylätalia. Sen jälkeen niin takaolkapää ja haukka. Yeah, it's 4 AM. I miss your call, I miss your text, I miss your face, I miss your smile, I miss your body, I miss your waist and I miss your taste. I miss when you were yelling out my name. I miss you more than the fucks I gave. I miss your body, I miss your smile, I miss your waist, I miss your taste. It's 4 AM, I'm too hot. Bands coming in, money coming in, living my life. I feel like I'm doing things right. I live this life a million times. I'm finally touching new heights. I made it here, no surprise. How you moving that? How you cruising that? How you fit up in them jeans? How you doing that? She know when she moving is right, it's facts. You know how I do it like that, it's facts. I made me a band, no subtract, it's facts. It's sex to make bubble my tracks, yeah. It's 4 AM. I miss your call, I miss your text, I miss your face, I miss your smile, I miss your body, I miss your waist and I miss your taste. I miss when you were yelling out my name. I miss you more than the fucks I gave. I miss your body, I miss your smile, I miss your waist, I miss your taste.
miss your waist and I miss your taste. I miss when you were yelling out my name. I miss you more than the fucks I gave. I miss your body, I miss your smile, I miss your waist, I miss your taste. Yeah. Joo, olkapää ja vatsat. Aloitetaan pystärillä, pystärin jälkeen viparit, viparin jälkeen ojentajia parisarjaa ja sitten vatsat. Vähän tämmönen niinku a.k.a. lepopäivä. Joo. Pysteri done. Viiparit seuraavaksi. Ainakin 3 sarjaa, voi olla 4 sarjaa. Mä tykkään yleensä vähän spämmiä noita. Sitten ojentaja extensioni. Mikäs se on? Mikä on extensioni englannin, eikö suomeksi? Ojentajien ojennusta. Vili näyttää mallia esimerkiksi. Reeni done. Nyt on 2 reeniä purkitettu yhteen videoon. Niin, Vilille naksahti silloin, kun ruvettiin tekemään RDL:ää. Niin... Lämmittelyssä. Joo, paljon siinä oli tangossa painoa? Oliko siinä 60? Juu, mä olin pistämässä takas räkkiin ja niin. vähän niin oli huono asento. Niin. Juu, mutta näistä oppii ja ensi kerralla tehdään sitten lämmöt pelkällä tangolla. No eipä tosta oikein opi, kun mulla on mennyt se 3 kertaa nyt viimeisen puolentoista. No niin, joo. Ei opi. Täällä itse asiassa paista aurinko, niin en mä tarvitse näitä aurinkolaseja, mutta on täällä vähän kirkasta, pikkasen häikin. Mutta joo, nyt oli tosi hyvä aika olla tuolla treenailemassa, kun ei ollut yhtään ruuhkaa. Eilen oli pikkasen tiukka, kun oltiin sillai 6 maissa tuolla. Niin oli sit ihan snadisti väkeä, mutta nyt oli ihan ok. Sitten taas anabolista opiskelijasofkaa. Kyllä. Ois luvassa jauheliha makaronilaatikkoa. Älytön. Mitä se maksaa? Alle 3 euroa. 2,90. 2,90. Natsaa. Joo, mikä se meillä olisi seuraava? Tästä tulee nyt yksi setti tästä kahdesta reenistä. Että sä lähdet nyt. Niin, mä lennän huomenna Ruotsiin. Niin, Vili lähtee Ruotsiin. Mun täytyy sitten pikkasen kisutella valtsua, että se tulisi taas reenailemaan mun kanssa. Niin sais sitten tuttuja kasvoja tänne takaisin tänne videoiden ääreen. Ja tietysti onhan noita muitakin, kenen kanssa tonne lähtis reenailemaan. Niin me ollaan nyt tehty täys upperi video, jalkapäivävideo. Nyt tässä tulee niinku sitten
rinta, selkä ja olkapää, kädet video. Että meiltä niinku puuttuu sit noin erilliset selkä- ja rintapäivät, että se periaatteessa seuraava videos voisi olla ihan pelkkä selkäpäivä. Siihen tulee pikkasen enemmän liikkeitä. Joo. Like, subscribe, jne. Mitä ne saa? Mitä ne saa ne tilaa? Ne saa hyvän mielen. No ei kun joku pikku koukku. Mikä voisi olla? Niille voi tulla postissa tonnin seteli. Tonnin seteli? Okei. Juu. Tonnin seteli voi tulla teille postissa, jos tilaatte kanavan nyt.